No niin, oikein hyvää iltaa täältä sähkömiehen pajalta. Ja lähdetäänpä nyt tänään tekemään taas jotta hommi. Heitä oli joku Halloween-päivitys tullut. Joka paikassa on kurpissa ja kynttilöitä palaa. Mitä hittoa? Onko täällä meidän kämpässä niitä? Meitä ei olla. No, otetaan sitten keikkaa. Katsotaan, onko Halloweenina yhtä asiakasta meillä. Eikö vaan... Ei läppäriä kiinni, kun mä piti mennä läppärille. Elikkäs täällä on niinku... Mulla on niinku drone. Jotain ongelmia, sitten on sitten haunted teippi. Täällä olisi niinku kaikki tämmösen Halloween juttuja. Ei no esimerkiksi Halloween niinku... Intoille ei Suomessa kovin moni muukaan. Enemmänkin tämmöstä amerikkalaisesta juttua tämä on, mutta... No sitten taas tuolla asunto homma olisi tuolla. No otetaan tuo drone. Näistä keikosta mielenkiintoisesti ylivoimaisesti tuo. Elikkäs, nyt täällä pitäisi olla meidän se... Missä drone täällä? Miksi mä en saa ovea auki? No niin nyt saa auki, miten se niin hitaasti lähti? Tehän se on näin pieni ja mä sanoin, että se olisi vähän isompi jos ollut. Mutta... Mikäs teet? Eikös nyt katsotaan, että mä testin ajoin tästä heti. Eli yksi siipi vaan pyörii. Joo, tämä onkin niinku sitten... Varmaan kun roska pitää purkkaa. Se nääkään mitään. Noin, sit on otettu 4 auki. Tuo propellin saatettu vaan tulen nykäisemänä irti. Nyt otetaan top case, saanko sen pois? Joo, sit saatiin pois, hyvä. Henkinen status good. Sit tuo on niinku tuntemata. Mä voin mitata sitä tässä. Nyt purkaa pois. Eikö niin täältä pysty kahtomaan? Eli tämä on tuon niinku broken. Ja top case, se on kunnossa. Propelli. Se on rikki. Ei vaan saa uutta ostettua, hei. No ei se nyt niin hätää sillä oo. Se on kunnossa. Ai tämäkin on rikki. Kaksi, eikö niitä, se olikin, että se yksi vaan pyöri, helvetti. Tämäkin on sitten rikki. Ai se on kunnossa, no niin. Täältä voi niinku replacea painaa täältä. Noin. Nyt tässä niinku, varmaan koska pitäis varmaan purkkaa. Koska nyt on niin näitä muitakin osia, niin kuin näette. Kamera, se on kunnossa. Sitten itse tuo piirilevy pitäisi ottaa pois. No liittimet pois. Vai kannattaako tämä purkaa kokonaan? Kyllä ne pitääkö mä sanota koneita en saa muuten irti. Ne pitää olla kolvilla ottaa pois. Noin. Täällä kaikki näyttää vaan good, hyvää, mutta otetaan silti helvettiin. Sen tästä pelistä oppinut, että kannattaa vaan purkaa kaikki kokonaan sitten kasata uudestaan. Elikkäs. Se on tuo kunnossa, joo. Tuokin vaan pois sitten. Tuo sulatetaan irti tuosta. Tässä sitten. Tuo plugi pois. Joo, täällä on sitten itse akkukin täällä. Eli katsotaanpa, onko tuo hemolevy kunnossa. Aha, ei oo.
Tai nyt pitäisi niinku tutkia tällä, että tulee kaikki virta. No se on kunnossa, okei. Okay. Tappas vain tästä mä... Batteripäkki, sekin on kunnossa, no niin. Nyt eikö mä droneen oto purettu, päästään tämä pikku... Pikku juttu vielä. Missä se, eikö se on tuossa, mä katsotaan sen nyt, ei oo. Vittoko näin pieni osia tämmöselle papalle, en mä niinku nää niitä. No se on kunnossa, hyvää. Nyt on niinku tuolta näitä 100 pinnaa on purettu, nyt pitäis täältä painaa assembly. Niin tuetaan kasaamaan tämä roska sitten. Oliko tuossa muuten ruuvi? Ei. Aletaan nuo kiinni. Sitten pitäisi niinku tässä miettiä, että eikö niitä se tämän kiinni, tämä konnektori. Ei tullut millään kiinni. Niitä pitää liittimiä piti laittaa. Kamera plugilla kiinni. Sitten tuohon runkoon tuo kamera kiinni. Sitten tuo batteri tuohon liitetään kiinni. Tämä olisi tää kolvaus hommakin, se oli aika paljon vielä. Liikyt tältä niinku... Näin. Noin. Sitten painetaan enkineet alas. Nyt ne on omassa kotelossaan. Mitäs sitten oli? Nyt taas pitää niinku miettiä. Niin kamera oli kiinni. Nuo liittimet on kiinni. Ja meillä puuttuu propellerit puuttuu ja topcaseit. Miten mä tuon topcasein saa tuohon laitettua? Täällä voiko puuttua yksi liiti vielä? Niin tietenkin tuo. Noniin. Sitten... Se pitää kolvata tuohon vielä. No noin, nyt niinku näette peli antaa suoraan sitä, että mä laitan kotelon kiinni, kun kaikki on kunnossa. Noniin, sitten vielä... Viimeiset asennukset täältä näin. Sitten katsotaan, lähteekö päälle. Kyllähän se lähtee, kun ammattisähkömies korjaa. Näin. Eikä vaan pakettia eukolle, eikä tuukkohan se oli. Ho. Joo, sinne vaan. Nyt messakin tuli sitten Rudolfi. Ai, se lähti tommosen, okei. Okay. Sitten... Korjataan tuo Haunted Tape. Vielä tähän niinku seuraavaksi. Joku tämmönen kasetti soiti. Ei tapahdu mitään. Miten tämä voi olla sitten haunted, jos tässä ei kuulukaan mitään. No, puretaan, katsotaan sisusta, mitä se on syönyt. Tämä voi olla siellä vaikka haavun pesä, voi lähes tätiin. Okei. Täälläkin ruostetta on paljon. Mitä on päässyt jotain kostetta ne väliin sitten kuitenkin. Itse kasetti on täällä. Katsotaan patterin kunto. Se on kunnossa. Nimittäin kokeilin kielellä. Näkeenä, jos testeitä kielellä kokeillaan. No, kasetti on kunnossa. Kaikki on kunnossa tämmössä, okei. Otetaanpa helvettiin tuossa tuo. Sitten olisi tämä speaker. Se on yleensä rikki monesti. Nyt se on kunnossa, ei ole mitään reikiä tullut. Mutta nyt lähtee vielä, se pitää kolvata helvettiin sitten. Noni, lähdään pois. Noin. Mitä sitten? Tuossa on tuo liitin. Ruvattaan tuo helvettiin. Ja sekin pitää kolvata irti tuosta. Totta kai. Se on plussa ja miinus.
Nyt pitäis lähteä, mutta ei lähde pois. On tämä saatana vaikeet. Yleensä purkaminen on helpompaa kuin saaminen, mutta se on kaikki vaikeita. No avataan nyt tämäkin tästä. Varmaan on näppäimekin satsoa, että kaikki yksille pitäisi saada. Tämä työn tällä nää. Niin se on tuo. Niinku yhdistää tuohon. Eikö tuollahan muuta? Noin, se lähti pois. Sitten on volume juttu tuossa, tuolla on näköjään ruuvi tuolla alla, hienosti. No niin. Miten mä saan tämän tästä pois? Tämä on itse asiassa hauska tämä niinku. Se tuo miettimään. Tape reader on rikki, okei. Okay. Ei tuo niinku kasetin lukio on hajonnu. Jos täällä tulee tänne virtaa, rikki. Kuitenkin aika realistinen peli, kun miettii tää tämmöstä pienkonekorjausta. Eikö ookaan aika realistinen? Kun sähkömies voi kertoa. Näin pitää, se pitää niinku kolvata itit tosta tietenkin, joo. Sitten se varmaan antaa mahiksen niinku ostaa uuden, joo kyllä. Juuri näin. Sitten on tuo. Mä tarvittaan pihiä sieltä ihanasti, noin. Kalliita on toki maksaa kutosen pelkästään tuo. Kallista on saakeitellä. Ääkin, että muutkin pitäis vielä kahtoa tästä. Sitten se soketti on rikki, se pitää tästä tietenkin vaihtaa. Noin. Good. Tämä on silti unknown tämä. Ei joku ole vielä kahtomatta. Ah niin, nuo liit, nuo. Vieläkin jo. Siitä. Nyt se on kunnossa. Okei, okay, hyvä. No miten mä nyt saan tämän tästä pois? Valitetaan tipi. Ah, oli ruuvejakin tuolla, aha. Ei hitto, mikä ratarsjuttu täällä on. Kunnossa. Nämä on niinku hammasrattatun kunnossa. Niin se on tuo itse, tuo keissikin oli tossa, joo se on kunnossa. Entäs buttons? Ne on kunnossa, okei. Okay. Nyt päästään niinku moottorin käsiksi. Eikä tää moottori on rikki myös. Joo, se on rikki suoraan. $15 maksaa. Hyi saatana, kun kallista. Niin 30 on siis pitää niinku työ. Niinku tietenkin työ maksaa myös. Tämähän niinku... Mitä tämä maksaa niinku yhteensä? Varmaan niinku 200 maksaa tämän korjaus. No varmaan rakas esiin, niin mitä siinä sitten? Mä jään nyt kiinni siihen. Ui vittu, kun... Aivan paljon tippvahinkossa, siis vilkku kaikki. Mä ajattelin, että se hajosko paska. Noin. Laitetaan tuo enkineen kiinni. Puttoon sit pitäis saattaa kasee, rattaat, kaikki tuohon. Meni vaan vituilleen, kun ei mennytkään, noin. Kiinni siitä se. Nuo kiinni.
Nyt tämä onnistuu paremmin tämän kasauskottoon purkaminen. Jähä. Yllättävä. Mutta se on aika paljon niinku juttua laittamatta. Nyt niinku pitäis, mitä sitä piti laittaa? Meillä puuttuu tällaisen batteriliitinkki. Miten mä saan sen tuohon? Tuolta. Tämä on täällä. Lisähän patteri tuonne kiinni, saa virtaa laite. No, mutta mitä sitten? Eikö joku se nyt tuota välistä nyt laittamatta? Täällä on vaikka mitä volumekontrollikki laittamatta. Se nyt meni tuosta, noin. Tuo oli kiinni. Ja siinä on volumekontrolli just tuommoinen. Nyt se lukija kiinni tuohon noin. Lukijan tuo, laitetaan virrat kiinni siihen. No sitten pitäis, en varmaan vielä saa batteria ennen. Niin tämä tulee. Painetaan tippiin. Niin tätä puuttuu tuo, tietysti tuohon joo. Joo joo. No tämä oli kyllä helpompi musta kasata kuin purkkaa. Ja sitten testiajo. Mä jotenkin huonosti soittaa. Mutta se on kunnossa, kun se on haunted, niin se on ok. Nyt on meillä sen työpäivä ohi. Kävi omasta laista tekemässä pari tuommoista keikkaa ja Halloween jatkuu täällä, vaikka Halloween ei ole vielä pitkään aikaa, mutta joo. Nyt on tehty hommia, palataan tämän pelin parissa myöhemmin, kun kuvittaa pelata. Tämä on tämmönen niinku sarja, mikä niinku tulee harvoin, mutta ei ole kuitenkin tämä sarja niinku päättynyt. Joo, ja ruhon leikkaukseen kohta tottakai. So hei hei.